Tässä on uusi video. 200 teon special tai sairaalan ihan sama. Tää on tilaajien special. Mitä vitsiä? Mitä mikä special sovitaan? Niin, jos te haluatte spessun, niin tilatkaa kanava. Tosi hyvä olisi, jos tilaisi kanavan. Muuten mä rakennan. Niin, mutta ja liittyvä tuli Laarit-jengiin. Jengi siis. Ei vitsi väärä! Kuollaanko mä heti? Se on väärä maa. Mennään kuolemaan, me valittiin väärä. Vaino moi. Mennään kuolee. Kommentoikaa kommentteihin, mikä on mun paras video. Nyt tuolla olisi joku. No mennäänkö sä kuoleen noin? Kommentoikaa kommentteihin, mikä on mun paras video. Jos se on se uusi maista lerkkuja, niin lopettakaa tilaaminen. Se oli ihan... Älkää lopettakaa tilaamista. No maistelin siitä amerikkalaisia herkkuja, niin se todellakin kannattaa katsoa. Siinä oli tosi, me oikeesti ostettiin ne. Ei vitsi, väärä. Ja oikeesti ostettiin ne sieltä Amerikasta, kun me oltiin Floridassa. Toisin kuin te. Ei. Laittakaa kommentti, mutta jos näin jotkut. Jos te olette suomalaisia, niin kommentoikaa, jos te olette Floridassa ollut joskus. Tai muun maalaisia. Paitsi et ei varmaan ole. No ihan. Okei, mitä me valitetaan? Mä aloitan surun naamaa ja vaan karkaa. Mä voin. Hänk kuplaus. Kaikki nämä mun vastukset tuli tänne. Tapoin ne kaikki. Se on mäkin tuo. Mikä ne niitä, kun mä sain ne kaikki kubelit? Miksi se on rikottu? Vitsi, mä en nähnyt noita. Tuuhun mä editoin ja ihan kun... Mitä on tälle Angelon pizza, jos joku haluaa tulla sitten tänne. Joskus, jos te pääsette munkaan pilaamaan, jos te otatte mut kaveriksi. Kukaan ei halua pelaa sunkaan. Ei pahalla. Ei pahallako? Ei mennä sokettuisi siitä. Mä oon siis mökitellä vähän, alkaa miettikö, jos tää on vähän pätkitä netti, kun tää on ihan perusmökkinetti. Perusmökkinetti. Hei mä sain mä saan hypersarjan. Tehän tästä joku 10 minuutin video. Mä en usko. Tuu tänne eniten. Me kieltäisee teleporttiin. Se vielä sinne yhtä paikkaa, missä on 2 arkkoa. Tuolla. Voitte mennä tuonne Dynamite. Tuolla on 2 kuolia. Mitä vitsi? Tuolla on 3 kuolia. Sieltä typersäskä. Jep. Voilà. Jakso. Eka voittoa. 3. Me pelataan ehkä 5 peliä. Kuvattiin tää jo aiemmin. Pelataan 5 peliä. Eli pelataan 5 peliä. Kuvattiin tää sama video jo aiemmin, mutta se vähän feilas. Niin, älkää miettikö. Joo, siis se ei ihan niinku kuulunut meidän ääni ollenkaan. Nyt meidän Braven äänet on... Bravenin äänet on... Hei, kommentoikaa, jos te haluatte sitten tehdä random joku videon. Kommentoikaa, toivottavasti kukaan ei kommentoi, että se haluaa. Mä en jaksa tehdä sitä. Se editoja. Editoja, tuu pelaamaan. Me voidaan pelata liian lopuksi tyrmäystä uudessa mapissa, kun mä pelataan 5 mappia, 5 peliä tätä ja 3. 5, oot sä varmaan 5? 3. Se tyrmäystä 3. Me saadaan taas tyyppejä viereen. Mä tykkään tästä sälistä. Mutta no voi vitsi, näin on rikko. Kauheeta. Oma edes mä olin niin goat. Jos tää vuosi rikkoo noita kubeja. Mennään ne vitsin vihreisen teleporttiin. Jos te haluatte joskus pelata tätä mappia, niin tää on niin hyvä. Se on niinku kaikki... Mitä vitsiä? Rips. Nää muut teleportit on kyllä suoraan. Siellä on joku 768 HP. Editoja on aika botti. Älkää miettikö. Mitä sä väität? Miksi tää on rikottu tää paikka täältä? Mä en oo toksinen toisin kuin toi toinen. Legit mä vaan olen. Mä laitan teuksia. Tää on Sammy. Tää just sai Sammy vastaan. Kommentoikaa, jos teillä on legendary brawleri joku. Mitä puolella? Alapeukku päälle. Vielä 1 peli. Mä vihaan kun tyyppi laittaa alapeukkuja siihen. No en mä vihaa kun tyyppi laittaa alapeukkuja. Ei se on niin vakavaa. Kommentoikaa se on vakavaa. Te on kyllä olisi pitänyt niitä varmaan kommentoida se. Onko se vakavaa? Jos te ette tiedä, mitä tässä videossa tehdään, niin... Mut saitteko te niitä Legendary Star Droppeja, jos te ette saanut, niin te olette aika toksisia. No ne kaikki sai. No joo. Sä selität Eltoja, kun Eltoja ei paljon tiedä Bravlasta. Mitä sanoin? Tällainen toksikka ei saa olla sillä. Mäkin vaan olen. Se oli enemmänkin toksikka. Se oli enemmän toksikka.
eventti. Ties mitä tapahtuu. Ai siellä. Kiinnostaa kuitenkin sitten nousikin Mä en lehmä. tiedä mistä oot. Mistä te ootte? Ketkä te? Te. Ai mäkö? Mä oon täällä ulkopuolella. Mitä vitseä sä siitä? Mulla on kohta hypercharge. Top. Mitä se tekee? Se hypercharge. Mä en pääse. Tää on tyyppi. Mikä tyyppi? Seis. Ai tää etkö pääse? Päätyy. Tehdään mun hyper. Moro man. Mä en tiedä mikä se on. Ja vitsi. Mitä se teit? Et me tyrmäykseen editoi. Ai tyrmäys. Se oli se meidän tyrmäys. Joo. Battle. Se on niin hyvä. Ai jees. Tupeli. Ota Edgari. Kun älä ota Edgaria. Ota toi kuollut. Joo, mä aika on hyvä. Ei, mitä voi tehdä mitään kiinni. Ajattelen, että kaikki luot pro. Hain hammaskolkan. Aika hyvä. Mulla jotenkin, mä oon tuurikas sillä. Tuurikas varmaan, kun se on vielä täällä tuurille kuin Ja koalan. vitsi, mä suunnasin kesken. Hyvä sulle. Joku Even vierä. Ei me pitää videoa. Kommentoikaa se jo Eve. Toivottavasti niille joo. Mä kuolin. Mä kuolin ensin myrkkyyn. Vitsi Mä näen aina sitä myrkkytyyppejä meitä vastaan. Voi vitsi, vähän mahdottomasti. Ja se prodotat sulle namaa, mitä vitsiä. Stoksiin. Ja mentiin. Ei vitsi. Ja tää on 2v1, ne voittaa tää. Paitsi kuitenkin tuo voitti voittaa. Et ees. Kuolit. Äläkin kuolee. Vitsi, me ollaan kaikki ihan botteja. Ei siinä kämpikästetty. No me emme voida kämppiä. Sä muuten koko ajan vaihtaa. Et oikeet kuollu editoija. Mä tapoin minä. Ja voittaa. Jes, Nyt enää 2 matsia. tähtipelaaja olin minä. Jee. Vitsi. Niin goatting. Huono asia. Mä pelaan butsilla. Mä tänne. Mitä sä koet Leonin, vaikka sillä on joku 500 krediittiä siihen? Tonni. Oikeesti. Robotti. Sulla on tonni 500. Fantastic! Kommentoikaa teillä fankuori. Nyt olisiko pitänyt jo kommentoida. Tuolla juttu, mitä mä Ei sanon. Darryl ei kuollut. Apua. En oo shilli. Vitsi. Mä legit kuolen. Sä legit kuolit. No mä tapoin sitä. Joo. Mä oon surkea tästä. Tankpadelle. Jotenkin aina hävitään. Tää botti legit hävii tänne. Ei ees. Mitä sä? Me sit yritän tehdä tästä joku 15 minsaa video, että jos tää on yli 15 minsaa, niin te saatte lopettaa ton tilaamisen. Ei, et saa. Enää, tänään enää 1 matsi, voi vitsi. Aina peukku päälle. Panna peukko päälle ja like-video. Jos teette like-video, niin lopettakaa tilanne. Kun joo, älkää ottaa tilaa. Sitten lopetatte tilaa, niin se otatte niin botteja. Tuli hyper. En uskalla. Ihan botteja hyper. En uskalla. Ei se osaa käydä. Tää legit tää bot chilli, kun legit vitsi tappaa meitä kaikki. Mä tapoin hän. Mitä mä teen super? Se tappaa Arvoitin Sing. Yes. Sniper Protectorate. Niin. Otetaan vielä 1 pelitä. Shelly oli tähtipelaaja. Se tappoi kaiku 5 tyyppää. Joo, mäkin otan Meillä on Shelly. 1 matsi tätä ja sitten... Eikö sitten lopetetaan? Mä menen sit uimaan. Et Menen! mä menen trampalle. Mä menen uimaan. Sitten menen trampalle. Eikö mä menen ekaan uimaan? Sitten menen trampalle. Käykö? Ok. Ok. Sitten mä sanon Sitten mennä- keskelle. Kit. Ja Frank. Joo, siis. Frank. Nerf Frank. Te nerfaa Frankin ja älkää kommentoiko mitään. Sitten kommentoiko. Botti. Mäkö?
Ees. Kuoli. Jäi. Toi Franco loppuu. Mitä vitsi se tekee? Ei olekaan Mitä? Hitsiä. Mun superitäkin näin. Jäi. Se sun superi menee. Robotti. Nyt lopetetaanko tää video editoja? Ja vielä yksi roundi. Sinäkin lopetetaan tää video. Yksi vielä. Tää oli kolmas. Mutta se ei edes tappanut mua. Kirous editoja. Sä kuolet. Se on tuolla puskassa. Oh my days. Oh my days. Okei, nyt me pitää opettaa video. Mä näytän bottia. Joo. Mitä tää lopetettiin? Moikka!